hakee ponua tuo Alvarin pari tuttua. Ketäs ne kaikki olikaan? Pojan veljellä on ponua. Joo, se on hyvä. Pitäis saada kuulemma halvalla. Saavan. Mitä sä oikein selität? Joo, kun piti olla ponua tonne noin meidän synttäreihin. Kun mä täytän 18, niin mä saan ajokortin. Teini homo. Oot sä ihan varma, että me ollaan oikealla tiellä? Joo. Mitä sä läsken mussutat taas? Miksi vitos sä otitte muuten mut mukaan? Koska sä oot ainoa tyyppi, jolla on rahaa. Mitä vittua nyt tapahtuu? Vittu se hajos, en minä tiedä. Vittua. Perkele! Ei ois pitänyt tulla. Minä vittu katsoin kesäautot. Missä vitussa me oikein ollaan? Saatana paskaa auto. Tiedätkö sä yhtään missä me ollaan? Vittu se kun minä tiedän. No vittu, kun laita se konepelti nyt vittu auki. Joo, se on auki se. Eihän tästä saa mitään selvää näitten vittu saatana johtajan säästä. Me lähdetään meneen tuolle näkyy valoa. Noin varmaan se vois jeesiä noin tuolla talossa. No mennään nyt ainakin kattoo. Voi olla sen tuolla. Mennään kattoo tuosta. On siellä ainakin valo. Kokeileeko se auki? Mennään sisään. Halo, onks täällä ketään? Ei täällä näytä olevan ketään. Vittu ovea kiinni vedä mun naaman eestä saattaa. Turpake Junski! Se on ultimate! Hunski sä vittu meille oot vittu idiootti. Vittu sä oot säikävä jätkä. Täällä on oikeesti vitun kylmä, vaikka mulla on takki päällä. Lähdetään hakeen puita. Lähdetään vaikka messiin, niin mennään. Joo, tässä on taskulamppu kiinni. Vähän siistii toimii. Jee. En mä kyllä tonne ulos vittisi näillä varusteilla lähteä. Oiskohan täällä jotain paitaa? Tässä on täällä jotain vaatteita. Tuossa on sulle paitakin. No, tää ei tarpeeksi pois. Käydään etetään päälle. Uksää! Okei. Easy. Tuolla on joku vaja tossa. Mä lähden kattoo sieltä, niin lähdettä kattoo vaikka tuolla. Okei. Täällä taitaa puita jossain. Hei Alvari, täällä olisi puita! Mitä? Ei vittu se jätkä nyt meni. Vittu, joutuu aina itse tekemään kaiken. Siellä näyttää tuo pakkanen muuten kiristyvän koko ajan, että me muuten joudutaan varmaan jäämään yöksi tänne. Oi saatana! Eikä niitä yhtiökään näy missään. No niin, jes, saatiin vihdoinkin puut. Joo. Niin vittu se yksi jäi. Mä tiedän. Onko se lähteä sun mukaan? En mä oo varma. Veli! Alo! Missä oot?
Kattokaa mitä mä löysin. Wow, kanisteri. Olisiko mitenkään mahdollista, että sun autosta taas bensa loppu, että voitais kattoo käyks tää siihen ja että voistaan päästä pois. Joo, voi olla. Mene sieltä katsomaan. No mä menen. Mä menen vessassa käyntiin. Onko? Mitä vittua? Mikä vittu sä oot, hei? Miksi sulla on tuo vittu kädessä, hei? Ota ihan easysti, hei. Vittu mua et saa! Ei vittu! Polvi! Mitä vittua? Tässä se auto oli kyllä. Kuka on voinut saadaan pöllikkää, kun ei se voi mennä mihinkään. Vittu se äijä kusetti. Ei ollut autoa, ei. Se oli pöllitty. Eihän se mun vika oo. Miten se voi olla pöllitty, jos ei siinä oo bensaa? Tai se oli rikki? Mitoskon minä tiedän? Vittu. Oli se vitussa se Leopold. Ketähän täällä mökissä edes asuu? Eiks tää on ihan sun näköinen? Hei Alvari, hei. Eiks tää... Mitä vittu? Aaaaaa! Mikä vittu tää meistä on? Mikä tuo? Pysy pois! Pysy pois! Sä tapoit ne! Täytyyhän äitille ruoka olla. Saatana! Tosta sait paskapää! Tässä on se vittu auto! Saatanan paska kuolee!